No, teknologia, mitä mä käytän, on luultavasti eniten puhelinta, sitten joskus tietokonetta kouluhommiin. Sieltä just nämä perus WhatsAppit ja Instagramit ja Facebookit ja joskus nämä Kik Messengerit ja niin edespäin, niin niille tulee tosi paljon käyttöä, että saa yhteyttä kavereihin ja perheeseen. Niin Puhelimella niin tulee varmaan käyttöä eniten Netflixiä ja sitten just Instagramia. Teknologiassa on eroa eri ikäisten välissä. Esimerkiksi veljeni 19 vuotta, niin hän ei esimerkiksi käytä Instagramia ollenkaan. Mä luulen, että se johtuu siitä, että Instagram on suunnattu enemmän just meidän ikäisten 15-vuotiaiden ikäisille. Mä käytän pädiä musiikin tekemiseen. Mulla on siinä sellaisia ohjelmia, millä mä voin tehdä musiikkia. Ja sit mä katson sillä Netflixistä ohjelmia ja selaan Instagramia. vanhemmat ikäpolvet haluaa sen sillain, että kaikki saa yhdessä samassa sovelluksessa, kaikki tarvittavaan yhdessä kompaktissa paketissa, mutta mun mielestä se kompaktipaketti on sitten meidän jokainen oma älypuhelin. Tulee käytettyä puhelinta matkalla treeneihin ja kaikkea. Sit puhelin tulee käytettyä vaikka kotiläksyjen tekemisessä, että jos etsii vaikka tietoa tai käyttää laskimena tai jotain tollasta, niin ei se ole mitenkään meidän harrastuksista, urheilusta ja tällaisesta pois. Urheilen ihan 5 kertaa treenit viikossa ja maajoukkuetasolla pelaan koripalloa, niin ei mulla ole mitenkään silleen, että mun elämä koostuisi just pelkästään jostain leffojen katsomista silleen, että on mulla muukin elämä. Useinhan ajatellaan, että teknologia syrjäyttäisi liikunnan ja liikkumisen, mutta mä en ainakaan näe sitä näin. Eli ainahan on ollut sohvaperunoita ihmisiä, jotka tykkää olla siinä omassa kodissaan. Että nykyään teknologiahan auttaa sitä liikkumista, eli näkee milloin on treenit, missä on treenit, ehkä mitä ne sisältää, ketkä osallistuu siihen. Ja silloin kun isovanhemmat oli mun ikäisiä, niin vietettiin paljon enemmän aikaa perheen kanssa. Mentiin potkimaan jalkapalloa pihalle, kun taas meidän ikäisissä vietetään paljon aikaa puhumalla kavereiden kanssa WhatsAppissa tai lähettämällä kuvia Instagramiin. Teknologia, sitä on ympärillä ja se on suunniteltu helpottamaan elämää, niin sitä on tosi vaikea sitten luetella, että mitä kaikkea teknologiaa kodissa on, koska siitä saattaa tulla ihan valtava lista.